Hei kaikki, mä oon Petri Peltoranta ja mä esittelen mun diplomityön, jonka aihe on maapolitiikkakonfliktit ja niiden ratkaiseminen asunto-osakeyhtiölähtöisessä täydennysrakentamisessa. Tämän työn on ohjannut tekniikan tohtori Tuulia Puustinen ja sen on valvonut professori Heidi Falkenbach. Työ suoritettiin osana Tuulia Puustisen postdoc-tutkimushanketta Towards Compact Urban Structure, Why and How. Ja ihan ensimmäisenä voitaisiin lähteä liikkeelle tutkimuksen taustoista ja tutkimuskysymyksistä. Tämän tutkimuksen taustalla voidaan nähdä pitkälti esimerkiksi kaupungistumiskehitys, jonka seurauksena rakennettujen alueiden tiivistäminen on noussut ajankohtaiseksi kunnille ja kaupungeille. Tämä tiivistäminen on myös täysin uusien asuinalueiden rakentamista taloudellisempaa, sillä tällöin kyetään hyödyntämään esimerkiksi olemassa olevaa infrastruktuuria ja kunnallistekniikkaa. No sitten talonyhtiöiden osalta moni 60- ja 70-luvulla rakennetuista asuinrakennuksista on tullut peruskorjausikään ja näiden korjausten rahoittaminen on niillä ajankohtaista. Rahoituskeinona tällaisille korjauksille voi toimia esimerkiksi laina tai sitten täydennysrakentaminen. Ja tämä täydennysrakentaminen voi olla yhtiöille siinä mielessä taloudellisesti kannattavampaa, että tällöin niille ei koidu esimerkiksi lainakustannuksia ja laina ei myöskään välttämättä ole aina niille mahdollista. No, muun muassa nämä tekijät tekevät sitten täydennysrakentamisesta ajankohtaista sekä kaupungeille että talonyhtiöille, mutta näiden hankkeiden esteenä voi kuitenkin olla useita konflikteja. Ja sitten näiden taustojen pohjalta tässä tutkimuksessa halutaan selvittää, että millaiseksi asunto-osakeyhtiölähtöisen täydennysrakentamisen merkitys koetaan kunnissa, millaisia näitä maapolitiikkakonflikteja asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen liittyy, ja sitten vielä, että miten asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen liittyviä maapolitiikkakonflikteja pyritään ratkaisemaan osana kuntien maapolitiikkaa. No sitten seuraavaksi vähän teoriaa. Maapolitiikka voidaan ymmärtää kunnan tavoitteina, joilla se pyrkii ohjaamaan maankäyttöä. Maapolitiikka voidaan nähdä myös kunnan maamarkkinoille kohdistettujen väliintulojen summana. No, maapolitiikassa on usein mukana monia eri toimijoita, kuten esimerkiksi kunnat, maanomistajat, asukkaat ja vaikka talonyhtiöt. Ja näillä kaikilla voi olla maapolitiikassa mukana omat intressinsä. Maapolitiikan hyväksyttävyyttä voidaan lisäksi arvioida eri näkökulmista, ja sitten näiden näkökulmien ja eri toimijoiden intressien välille voi muodostua konflikteja. Ja näitä konflikteja kutsutaan maapolitiikkakonflikteiksi. No, kirjallisuudessa on tunnistettu 6 täydennysrakentamiseen liittyvää tällaista maapolitiikkakonfliktityyppiä, joita on vaikuttavuuskonflikti, joka syntyy, kun eri tekijät heikentävät kunnan kykyä saavuttaa maapolitiikkatavoitteita, tehokkuuskonflikti, joka syntyy kunnan kohdistaessa tiivistymiseen suuria taloudellisia resursseja, joista aiheutuu kunnalle edelleen taloudellisia riskejä, oikeudenmukaisuuden kohdentumisen konflikti, joka syntyy tiivistämisen ulkoisvaikutuksista ja niiden epätasaisesta jakautumisesta eri toimijoille, oikeudenmukaisuuden jakautumisen konflikti, joka kuvaa maapolitiikan toimijoiden välistä tasa-arvoa ja tiivistämisen rahallisten vaikutusten jakautumista, proseduraalisen oikeudenmukaisuuden konflikti, joka kuvaa tiivistämisprosessien oikeudenmukaisuutta ja läpinäkyvyyttä, ja sitten vielä viimeiseksi politiikan lopputuloksen konflikti, joka kuvaa kuntien eri politiikkatavoitteiden välisiä ristiriitoja. Ja näistä konfliktityypeistä asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen on liitetty tässä aiemmassa kirjallisuudessa 4, eli vaikuttavuuskonflikti, oikeudenmukaisuuden jakautumisen konflikti, proseduraalisen oikeudenmukaisuuden konflikti ja politiikan lopputuloksen konflikti. No, näihin konflikteihin voidaan vastata erilaisilla maapoliittisilla väliintuloilla, joita kutsutaan maapolitiikka-instrumenteiksi. Nämä maapolitiikka-instrumentit voidaan jakaa karkeasti 3 eri luokkaan, eli taloudellisiin, regulatiivisiin ja informatiivisiin. Ja taloudellisia instrumentteja on esimerkiksi maankäyttömaksujen alennukset, regulatiivisia on esimerkiksi pysäköintinormien lievennykset, ja sitten informatiivisia on esimerkiksi neuvonta-apu ja talonyhtiöiden kontaktointi. No sitten seuraavaksi tämän tutkimuksen metodologiaa ja aineistoa. Tämän tutkimuksen teoriapohja muodostuu tutkimuksen aiheesta julkaistuista tieteellisistä artikkeleista ja lakitekstistä.
Ja sitten aiemman kirjallisuuden pohjalta muodostettiin tutkimuksen teoreettinen viitekehys, joka pohjautuu pitkälti tähän Puustisen ynnä muiden 2022 julkaistuun artikkeliin, jossa tunnistettiin nämä äskettäin esitellyt täydennysrakentamiseen liitetyt maapolitiikkakonfliktityypit. No, tässä artikkelissa asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen liitettiin nämä 4 maapolitiikkakonfliktia näistä 6 eri luokasta, mutta tässä tutkimuksessa viitekehyksessä käytetään tätä alkuperäistä jakoa 6 maapolitiikkakonfliktityyppiin, jotta mahdollistetaan myös muihin maapolitiikkakonfliktityyppeihin liittyvien haasteiden tunnistaminen ja teemoittelu. No, tämä tutkimus on kvalitatiivinen tutkimus, jonka päätutkimusmetodina on laadullinen sisällön analyysi. Tämä tutkimuksen empiirinen aineisto koostuu puolistrukturoiduista haastatteluista koostetusta materiaalista ja kuntien maapoliittisista ohjelmista. Tähän tutkimukseen kutsuttiin maapolitiikan asiantuntijoita 6 suurimmasta suomalaisesta kaupungista, ja kaikki kutsutut osallistuivat tutkimukseen. Nämä kutsutut 6 suurinta kaupunkia valittiin tutkimukseen, koska niissä voitiin ajatella olevan eniten painetta täydennysrakentamiselle ja tämän mukaan myös eniten ehkä tietoa ja linjauksia tästä asunto-osakeyhtiölähtöisestä täydennysrakentamisesta. No, tämä koottu empiirinen aineisto analysoitiin teoriasidonnaisesti, eli tämä valmis tutkimus ja koostettu teoreettinen viitekehys ohjaa tätä analysointia, mutta se ei kuitenkaan poissulje uuden tiedon syntymistä. No sitten mitä tästä aineistosta saatiin selville, eli tutkimustulokset ja analyysi. Eli tämän tutkimuksen pohjalta voidaan todeta, että asunto-osakeyhtiölähtöisen täydennysrakentamisen koetaan kunnissa olevan pääasiassa merkityksellistä, ja se koetaan merkitykselliseksi osaksi kaupunkikehitystä. Näillä kaikilla tutkimukseen osallistuneilla kunnilla on käytössä maapolitiikkainstrumentteja, joilla ne kannustaa täydennysrakentamista. Kaikki instrumentit ei välttämättä ole kohdistettuja suoraan asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen, mutta ne koskee myös sitä muiden täydennysrakentamistyyppien lisäksi. No, näiden kuntien välillä oli jonkun verran vaihtelua sen mukaan, oliko näissä kunnissa edelleen käytössä keskeisesti sijaitsevaa raakamaata, ja onko tällaisia helppoja asunto-osakeyhtiölähtöisiä tai muita täydennysrakentamiskohteita jo toteutunut. Mutta siitä huolimatta niin näissäkin kunnissa täydennysrakentamista haluttiin tukea, ja niissä oli näitä maapolitiikka-instrumentteja käytössä, joilla täydennysrakentamista tuettiin, vaikkei siitä täydennysrakentamista koettaisikaan tällä hetkellä kaikista ajankohtaisemmaksi. No, sitten nämä kuntien tunnistamat haasteet voidaan pitkälti yhdistää samoihin maapolitiikkakonflikteihin kuin aiemmassa tutkimuksessa on tunnistettu. Lisäksi tunnistettiin konflikteja, jotka voidaan yhdistää tehokkuuskonfliktiin ja oikeudenmukaisuuden kohdentumisen konfliktiin, joihin aiemmassa tutkimuksessa ei ole yhdistetty liittyvän asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen. No, kunnat kokivat maapolitiikkakeinovalikoiman pääasiassa riittäväksi. Pääasiassa kunnat käytti taloudellisia instrumentteja, eli maankäyttömaksujen alennuksia, mutta myös jotain regulatiivisia, esimerkiksi vaatimuksista joustamista ja informatiivisia tiedotusta ja informaatio-ohjausta käytettiin. Mutta esimerkiksi informaatio-ohjaus oli jonkun verran rajoittunut kuntien käytössä oleviin resursseihin. Ja kunnat ei myöskään ollut suunnitellut mitään uusia maapolitiikkatyökaluja käyttöön otettaviksi. No, tässä seuraavassa taulukossa sitten on tehty tällainen karkea jaottelu näihin eri konfliktityyppeihin näistä haasteista, mitä kunnat toi näissä haastatteluissa esille. Eli vaikuttavuuskonfliktiin voitiin yhdistää kuntien vastauksista taloyhtiöiden sisäinen päätöksenteon haasteet, osakkaiden erimielisyys, epätasaisesti jakautuvat hyödyt ja haitat osakkaille. Sitten tehokkuuskonfliktiin pystyttiin liittämään pysäköinnin järjestämiseen vaadittavat investoinnit ja niihin liittyvät riskit. Proseduraalisen oikeudenmukaisuuden konfliktiin pystyttiin yhdistämään kaupungin poliittisen päätöksen ja kaavoituksen aiheuttamat haasteet, vallan epätasainen jakautuminen eri prosessivaiheissa ja talonyhtiöiden päätöksenteon ja sopimusten läpinäkymättömyys kunnille.
Sitten oikeudenmukaisuuden kohdentumisen konfliktiin pystyttiin yhdistämään täydennysrakentamisen toteutumisen pääasiassa korkeamman kysynnän alueilla kaupungeissa. Oikeudenmukaisuuden jakautumisen konfliktiin pystyttiin yhdistämään pysäköinnin järjestämisen kustannusten ja hyötyjen epätasainen jakautuminen ja sitten infrastruktuurikustannusten kattaminen maankäyttömaksujen alennusten jälkeen. Ja sitten vielä viimeisenä politiikan lopputuloksen konfliktiin pystyttiin yhdistämään luontoarvot ja hiilineutraalisuustavoitteet suhteessa täydennysrakentamiseen ja kaupunkien ja rakentajien eriävät tavoitteet tuotettavan rakentamisen ja tilojen käyttötarkoituksista. No sitten johtopäätöksistä. Eli kuten todettu, kunnat kokevat täydennysrakentamisen ja asunto-osakeyhtiölähtöisen täydennysrakentamisen pääasiassa merkitykselliseksi ja haluavat kannustaa siihen. Nämä tutkimuksen tulokset vastaavat pitkälti aiemman kirjallisuuden muodostamaa kuvaa aiheesta, ja sen lisäksi asunto-osakeyhtiölähtöiseen täydennysrakentamiseen pystyttiin yhdistämään nämä 2 uutta maapolitiikkakonfliktityyppiä, jota siihen ei aiemmin oltu kirjallisuudessa suoraan yhdistetty. No nyt käytettävät maapolitiikkainstrumentit on pääasiassa taloudellisia, mutta myös jotain regulatiivisia ja informatiivisia keinoja käytetään. Ja sitten tämän tutkimuksen perusteella ei voida arvioida instrumenttien tehokkuutta, vaan lisätutkimus tästä näkökulmasta on tarpeen, jotta pystytään määrittämään, että miten mikäkin näistä instrumenteista tehoaa mihinkin havaittuun haasteeseen. Tässä on vielä tässä esityksessä käytetyt lähteet. Ja vielä viimeiseksi haluaisin kiittää mielenkiinnosta ja erityisesti työn ohjaajaa sekä valvojaa ja kaikkia tutkimukseen osallistuneita kuntia. Kiitos paljon.